Ai niin joo, tänään piti mennä sille retkelle. Sisko, herätys! No mitä? Me piti mennä tänään sinne retkelle. Tuukse? Joo, mennään. Tuu! Joo. Hei, kuulitko äänen? Joo. Sehän varmaan tulee jostain. Joo, mut mennään. Tuu! No mitä? Kato, tuolla luo, mennään. Tuu, mennään. Joo. Hei, katso, täällä luolaskin on lunta. Wow! Mä hyppään. Sattuuks? Ei! Wow, kato! Kato! Oh my god! Vähän siisti, niin. Se liikahti! Voi ei! Mä menen kattoo, onks täällä lisää. Okei. Okay. Wow! Eiks toi ollut se onnea tuottava patsas? Wow! Ei tää liiku. Otetaan sit Oliviaa. Apua! Au! Kuka oot? Ja mistä tuut? Mä oon Jay. Okei, mä oon Emilia. Hauska tutustua Emilia. Koska tosissaan. No, mua sanota mun ystävät sanoo mua Jakeksi, mut mun oikea nimi on Jason. Okei, mä voin sanoa sulla Jasoniksi, koska mä en oo tänne. Sano Jay. Ja nyt mä sanon no, sano mua vaan Jakes. Okei. Mitä sä muuten pääset tänne? No, toi on muinainen hautaholvi. Okei. Ja mun perhe asuu täällä. Muinaisessa hautaholvissa. Eli siis me ollaan loukussa täällä. Ja sä taisit löytää tänne onnea tuottavan patsaan. Okei. Ja meiltä on kadonnut vanhan legendan mukaan muinaisen delfiinin valtakunnan delfiinipatsas. Se on sininen ja läpinäkyvä. Oot nähnyt? En. Okei. Jay! Me löydettiin sut! Iskä, mitä sä messoat? Emilia! Parkaa terveistä melkein onnen tuottavaa. Sä löysit se. En mä löytänyt se. Äiti! Mä sattuu mun jalkaan. Älä valita. Lähdetään täältä. Iska tuu, meidän pitää lähteä täältä. Meidän pitää nyt mennä. Voi ei! Se tuli minun luokseni! Katsokaa mitä löysin! Minä löysin delfiinin! Wow, mä oon rikas!